Neteisäkö kattelee? Jaa, niin juu, se on 19. päivä joulukuuta 2018. Neteisäkö tuo kattelee näitä kirjoituksia energiaratkaisuista, niin siellä aina rutistaa sitä, että miten Saksa kivihiiliteollisuus rynii ja Suomen ydinvoima sulkeva kivihiililaitoksi. No, tämähän ei tietenkään ole totta. Ja katsotaan, mitä aiheesta kirjoittanut esimerkiksi Tieteen kuvalle. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoista materiaalia. Nimittäin täällä puhutaan tällä, että tämä on kirjoitettu 19.12. Saksa sulkee viimeisin kivihiililaitoksena toiminut 150 vuotta. Siis Saksa sulkee viimeisin kivihiililaitoksena toiminut 150 vuotta. Ja täällä käydään sitten isoa artikkelia tästä seurauksissa. Kaivosteollisuus oli merkittävä tekijä Saksan teollisuuden kasvu ja teollisuuden nousuun toisen maailmansodan jälkeen. Jaha, ja se onkin sitten jo 20. joulukuuta ja nyt mennään pikkasen aamurutiineiden puolelle. Katsotaan sitä. Tuossa aamulla aloitan. Tämä on itse asiassa tämä on pakuri teetä. Tämän näköisiä keitetään näitä pakurikääpän sieniä 2 tuntia. Sitten otetaan sitä tiivistettä ja pullotetta ja sitä juodaan ihan tällä kylmiöttäisi. Elikkä pitää sitä nyt jotakin kokeilla. 60-luvulla Saksan hallitseva asema hiilimarkkinoilla alkoi heikentää, kun ulkomaiset kilpailijat alkoi saada tuontihiiltä halvemmalla. Tässä luvetaan esimerkiksi. Helmikuussa maan hallitus aikoi julkaista tiekartan hiilestä irtantumisesta osana tavoitetta päästä hiilineutraaliksi vuoteen 2050 mennessä. Ja katsotaan, miten tähän hommaa vastaa Suomi, ydinvoimaloiden luvattu maa. Tässä on kommentti Energia Jukka Luukkari. Kylmä maaliskuu nosti kivihiilen kulutusta 21%. Kivihiilen kulutus kasvoi Suomessa tammi-maaliskuussa 9% viime vuoden vastaavaan ajankohtaan verrattuna. Maaliskuu oli kylmä ja maaliskuussa kivihiltä kului tilastokeskuksen mukaan peräti 21% enemmän kuin edellisvuonna. Tästä me voidaan antaa täydet pisteet ja kiitokset Olkiluoto 3 ydinvoimahankkeelle, mihin nämä on niin kuin johtanut. Eli siinä kun Saksa sulkee viimeisen kivihiililaitoksen, niin Suomi tosiaan keikon kasvattavaa hurjasti 30% vuositasolla kivihiilen kulutusta. Siis on tämä ihan järjetöntä tämä asetelma. Ja eipä näistä julkisesti kirjoiteta. Ja mennään eteenpäin. Tämä on sitä tiivistettä, niin tätä ei tarvitse pistää kuin pienen lorauston. Tämä on Matti Sula ohje mukaan. Eli pieni loraus tuonne pohjalle vaan ja lopun vettä. Ja jääkaapin puolelle ja ei mitään muuta kuin kylmää vettä. Tai tätä voi juoda niin kuin ihan teetäkin. Tää on ihan tämmöstä. Tää voi pistää ihan maitoa, sokeria, kuumentaa, ihan miten vaan. Tää ei maistu. No, sanotaan, että tää maistuu teeltä ihan oikein lailliselta teeltä. Tämä on tämmöistä aamurutiiniruokaa. Lämpöpumppu on hieno. Ei tarvitse paljon lämmitellä. Se on
4,2 kilowattia, se tuottaa 1 kilowattista. Nytkin kun on semmoinen, mitä tuo nyt sitten on, 3 asteen peruslämpötila pakkainen, niin siihen sopii aivan ideaalisesti tämmöinen lämpöpumppusysteemi. Ja mä se ajan niin kuin suihkutta edes takaisin tässä. Eli siinä on semmoinen suuttime suunnanvaihto, että se möyhitää ilman. Sitten seuraava vaihe. Otetaan tätä. Nämä on näitä, millä mä nyt sanon, nämä on näitä hintakikkoja. Eli mäkin käytän tätä Valion näitä ihan näitä perusjogurtteja. Näitä saa alta 1 euron litra lihan pilkkahinnalla sinänsä. Siis jos sä ostat näitä hiukankin toisenlaisia, niin niistä menee heti jo euroja litra. Ja tää on tää ihan perussysteemi kanssa mulla, että kaaretaan tätä tänne, ei täyteen, miksi ei. Sitten otetaan taas tätä perushalpa, tuosta noin. Tusina, tämäkin on kuitenkin suomalaista olevinas. Mysliä. Ja se on tämmönen hyvä kylmä pikaruoka. Ei muuta kuin se koitetaan lusikalla vaan vähän joukkoja. Tässä on kuitua. Tässä on monipuolista kaiken näköistä. Mä näitäkin on tosiaan näitä myslejä saan varsin halval hinnan. Ja on kuitenkin monipuolista. Ja mennäänpäs taas eteenpäin. Mä olen kertonut teille, miten ilmakehän ionisoituneessa muodostuu tämmöistä jodin ruskean keltaista typpitetraoksidia. Kattokaa tämä seuraava video. Tämä on tämmöinen kuin Raioskaindo e restruindo koisas. Tässä on ukkosen lyömisestä kyse, eli ionisaatio. Kattokaa tämä seuraava kuva. Tämä on melko shokerava. Tämä ihan pien pätkä tästä vaan. Tule. Ja huomaatte tämän jutun. Tämä on sama juttu, mikä oli tuossa Fukushimassakin. Eli typpitetraoksidin tämmöinen ruskea, voi sanoa jodin väri, nousee tästä ionikaasusta. Ja se näki mielenkiintoisesti, että se vesi suorasti niin kuin räjähti. Tämä ihan muutama sekunnin klippi, ja tästä ei paljon muuten enempää irti saakka, mutta olipahan raju. Aina kun näitä tutkii näitä videoita, niin täältä löytyy tämmöisiä ihan suoria todisteita, sit kuin valtava oikeus mä näissä salaisissa ydinionisaatioasioissa ole. Tämä on muutenkin todella, mä en olekin koskaan nähnyt, että kun ukkoni lyö veteen, että sen reaktio on noin hurjan raju. Ja siinäkin se löi tonne kallion päälle, ja sieltä meni maata pitkin, ja sitten löi veteen, ja vielä siellä oli energia noin valtavasti jäljellä. Huhu. Ja mennään eteenpäin. Tämä on ihan tämmöistä ihan perus ruoka, ihan hyvä makusta ja kelpaa kyllä ihan
vaativammallekin makusopuolista. Tosi nopea. Sitten on tosiaan, että on kuitua ja muuta siinä mukana. Niin. Tämä toimii kyllä. Tämä on muuten niitä harvoja ruokakulttuureita, mitä me Helsingissäkin omahan käyttöön. Helsingissä ei nyt paljon mitään ruokakulttuuria ole, mutta mysli me oppisi siellä. Mennään taas eteenpäin. 20. joulukuuta Hakala oli lähettelemään näitä tietoja. Tässä on sähkön hinnan kehitys, niin kuin näkee, että mihin atomivoimasähkö nostaa Suomen markkinasähköhinnat. Siis nyt on ongelma se, että Olkiluoto kolmosen loputon viivästyminen on nostanut Suomen sähköt aivan pilviin. Ja tämän vuonna, kun ei tehty lainkaan halpaa tuulivoimaa, niin se näkyy heti sähköhinnassa. Tämä on oikea kehitystä. Siis sähkön hinta nyt 8,3 senttiä kilowattitunti ja 7 vuorokauden sähköhintakin ihan käsittämättömiä 7,4 senttiä kilowattitunti. Siis nyt puhutaan tämmöistä luokkaa lähes 10 sentin sähköhinnasta ja syy on se, että ydinsähkö maksaa noin hemmetin paljon. Tämä on menossa aivan käsittämättömiin mittasuhteisiin. TVO pumppaa sähkön hinnan nyt pilviin sitä varten, että OL3 startti tehdään, koska kerran OL3 sähkön on luokkaa kertaluokkia kalliimpaa kuin kilpaileva tuulivoima, niin kuin Sipilä sanoikin. Ja nyt yritetään sitten ydinvoimatahoilta vaan pistetä sähköhinta pilviin ja menetään antaa kansaan maksaa nämä. Että saadaan tämä Olkiluoto kolmannen startti niin, kuin niin sanotusti, ettei se tuota ihan pelkkää miljarditappiota vaan. Saada hiukan leikattu niitä valtavan kauheita kuluja, mitä siihen huijauslaitokseen menee. Siehän todellisuudessa sähköhinta on 30 senttiä kilowattituntia reilusti ylikin. Mutta se just nimenomaan nostaa näitä sähköhintaa. Mennään katsomaan vielä tarkemmin. Eli tässä on nyt Olli lähettänyt, tässä on Fingridin hintakehitys, tässä on 19.20. päivä, tuolla on 10 senttiä, tuolla on 5 senttiä kilowattitunti, niin tässä mennään jatkuvasti, kulutus menee täällä 8-9 senttiä hujakoilla, on se uskomattoman kallista. Ja näistähän ei julkisuudessa puhuta. Tämä on aika uskomaton asetelma, että niin nämä pidetään salaisuutena nämä asiat. Eikä ole edes yöllä, milloin kulutus on vähäisempi, niin ei ole enää minkäännäköistä alastuloa sähköhinnassa. Ja mennään eteenpäin. Nyt kun puhutaan, otetaan nyt tähän kolmaskin sitten vielä tämmöinen todella halpa ja yksinkertainen kotiruokaversio. Se taas lähtee liikkeelle tästä. Eli otetaan vaikka näitä. Ei maksa juuri mitään. Tämä on yneliäviljan, tämä on hiukan monimutkaisempaa kuin tavallinen hiutale. Näitä mätkitään semmoinen. Tässä on nyt lähinnä se, että tämä turpo aika paljon jälkeenpäin. Eli mä käytän tätä pansuola. Tuommoinen kanssa tuossa. Tämä vie vettä paljon enemmän kuin ehkä luulisi. Mutta katsotaan nyt. Mikä
Ihan pian ropaus. Tämä on meidän ainoa paikko, mihin mä lisään suola. Ihan toinen pian ropaus vaan. Noin. Elikkä ovi kiinni. Täältä otetaan sitten voita ja maitoa. Mä käytän ihan tätä perusmaitoa. Ja sit täältä ja sokeria. Puurohon pistetään vettä. Tätä menee yllättävän paljon tätä vettä. Siis todellakin yllättävän paljon. Hiukan sekoitetaan. Vaikka tää on näin lientä, niin tämä imee valtavan määrän tätä mukaansa. Ja sit taas sama kuvio. Lusikka muuten sit pois. Ei kannata pistää. Ja tää on nyt sit sitä versio. Tää on 2,5 minuuttia. 2,5 minuuttia mikrossa. Siinä on semmoinen neuvo, että jossain puolessa välissä niin hiukan sekoitetaan uudestaan sitä, että se imeytyy se vesi siihen paremmin. Ja katsotaan nyt sitten. Katsotaan välillä, niin kuin näette. Hiukan sekoitetaan, että se vesi imeytyisi paremmin. Ja uudelleen. Se on se tosiaan nyt paketin kyljessä lukee sen. Tässä tapauksessa on 2,5 minuuttia tämä yleisin, mitä mäkin käytän. Ja tämä on tosi halpa perusruoka, tosiaan tuommoinen iso paketillinen, missä tulee vaikka kuimmat lautasellista, niin se ei maksa juuri mitään. Se on siellä ihan jossain euron paikkeilla kilo, millaisen hinta on. Kaurapuuroa, 4 viljan puuroa. Nämä on ihan tämmöistä suomalaista perusruokaa. Ja sitten erinomaisen hyvä, että maha toimii ja kauran niin kun, terveellisyydestä on ihan yleisestikin hyväksyttyä tietoa. Harva sanoo, että kauras on sen verran mä sitten olen kuullut tuolta, kuulin tuo noin, niin, juttu, että ihan pelkkää yhtä kaurapuuroa ei kannata oikein pitkiä aikoja, että vähän vaihtelee eri lajeja. Nytkin mä olen sitten sekoittanut tähän 4 viljan kanssa, että tavallista kauraa ja 4 vilja. Sieltä otetaan tuotantotulos. Ja niin kuin näette, kuivunut on. Tää on juuri tämä ominaista. Sitten ei mitään muuta, kun hiukan sekoitetaan vielä sitä. Mä joskus lisään myöskin ihan vettä tähän, mutta huomaatte, aika tämmöistä niin kuin lähes leipämäistä. Tää voi hiukan lisätä vettäkin vielä tässäkin vaiheessa, jos siltä tuntuu. Tästä tekee haittaa, mutta tässä aika nuukasta pistää. Tää on niinku, ei mitään, kun vielä vähän sekoitetaan tuohon, niin saadaan se juuri oikealla semmoitteelle
asteelle. Ja sitten tosta vaan ihan, mä teen nämä kaikki klassiset peruskuviot tähän, eli voita völjyyn. Tähän voin taika on se, että se tuo A-vitamiinia tähän ruokavalioon, A-vitamiinia tähän ruokavalioon mukaan. Elikkä sitten se on sama, minkä takia voi leivän päällekin pistetään voita. Sitten mä pistän kaikki nämä niin kuin nämä tavallos nämä perusklisheet tähän, eli sokeria kohtalaisesti, sitten maito, noin. Tämä alkaa olemankin sitten tässä. Tähän ei mennä aika kovinkaan paljon. Ja on ihan täyttävä ruoka. Ihan fine tavara. Tämä on nimenomaan sitä outoa tavaraa, tämä kaurapuuri. Tämä onnistuu aamulla. No, niin kuin näette, melkein aamu. Ei paljonkaan yli 12. Mut illemmalla ei sitten enää toimi. Kun tätä syö vähän enemmän, niin tähän tottuu nimenomaan, että aamuisin täytyy saada kaurapuuroa ja illalla vähän sitten muuta. Parempa. Tää on vatsan toiminnalle ja tomottille erinomaista. Nopea, pikaista, terveellistä, halpaa. Ja mennään nyt enpäin. Niin tosiaan tuosta pakurikääpästä piti vielä sanoa se, että sillä mä Skulaa sitä selitti, että kourallinen pakurikääpää 3 litran kattilaha keitetään 2 tuntia. Ja se liemi pistetään pulloon. Ja sanoin, että sitä samaa erää voidaan, kun se kuivatetaan, ettei se hometu, niin se voidaan myöskin toistamiseen sitten vielä kuumentaa taas 2 tuntia. Ja vielä sitä irtoa sitä pakurikääpän aineesta. Että vaikka se on kallista ainetta, mutta se on myöskin aika riittosa. Ja näin kun sitä plissailee vielä, niin sit riittää aika tavalla sitä aamusta juomista. Tämmöistä. Eli mun aamuisen rutiiniin kuuluu tämmöinen vaihe. Käyn aamuisin aina katsomassa tämä rotasyötit täällä. Ja katsotaan vaan. Täällä on, ei ole rottia paikalla. Tässä on tämmöinen kätevä muovinen nykyaikaisempi rotasyötti. Sitten on helppo ottaa. Helppo ottaa rotta pois, hiiret ja muut, ja aika tehokkaasti tuohonkin. Sitten tässä on tosiaankin tuo hiiren syötti tuossa. Se on tuommoista vihreä myrkkyä, kun tuossa edustalla saattaa jopa näkyäkin siinä. Ja sitten on rekvisiittana tuo vanha-aikainen rotankäpsä. Tämäkin on pakko tehdä täällä maakunnissa, kun luonnon keskellä kolla, niin nämä tuhoisat rotat ja hiiret syö. Ja pahin on se, että ne syö näitä sähkökaapeleita, saattavat jopa polttaa koko talo. Niistä on vaan pakko päästä vähän, ei auta mikään. Ja mennään eteenpäin.